Helsinki Median CD-ROM tietosanakirja Tiede on kiehtova multimediaelämys koko perheelle. Sen interaktiivinen tietokanta tuo käyttöösi verrattomat mahdollisuudet hakea ja omaksua tietoa. Uusinta multimediatekniikkaa edustava CD-ROM tietosanakirja Tiede sisältää videojaksoja, jotka havainnollistavat luonnontieteen periaatteita elävällä tavalla. Vuonna 1940 Washingtonin osavaltiossa Tacoman salmen yli vastikään rakennettu riippusilta romahti kovassa tuulessa. Sen suunnittelussa ei ollut otettu huomioon resonanssin vaikutusta. Voimakkaiden tuulten värähtelyt osuivat yksiin betonisillalle ominaisten värähtelyjen kanssa ja saivat sen resonoimaan. Resonanssi sai sillan kiertyvän ja kääntyvän liikkeen voimistumaan, kunnes silta katkesi ja putosi jokeen. Oppiminen muuttuu seikkailuksi, kun jokaisesta pääaiheesta avautuu ruuturuudulta uusia mahdollisuuksia uuden tiedon etsimiseen. Linnut. Kolibri on yksi harvoja lintuja, jotka osaavat leijailla ja lentää takaperin. Se syö kukista pysytellen koko ajan ilmassa paikoillaan. Se kastaa nokkansa kukan sisälle ja imee mettä pitkällä ontolla kielellään. Pääaiheita täydentävät muut osastot, jotka tekevät CD-ROM-tietosanakirja tieteestä kattavan hakuteoksen. Kuka kukin on osastosta löytyvät merkittävimmät tiedemiehet? Kenties haluat heistä vain tiivistelmän. Englantilainen fyysikko ja matemaatikko Isaac Newton oli kaikkien aikojen huomattavimpia tiedemiehiä. Hänen teoriansa mullistivat tieteellisen ajattelun ja loivat pohjan nykyaikaiselle fysiikalle. Tai perusteellisemman elämäkerran. Teksti, ääni ja animaatiot on suunniteltu niin, että omaksut tiedon nopeasti ja vaivattomasti. Kuva tarkennetaan kaukoputken pohjassa olevalla säätöruuvilla, joka liikuttaa koveraa pääpeiliä ylös ja alaspäin. Kaikki mitä haluat tietää löytyy vain hiirtä napsauttamalla. Katso myös viittauksen avulla voit tutkia aiheeseen liittyviä artikkeleita tietokannan muissa osissa. Vuorovaikutteiset osuudet, kuten tämä taulukko jaksollisesta järjestelmästä, tekevät CD-ROM-tietosanakirjasta ihanteellisen oppivälineen kouluihin ja innostavan tietolähteen koteihin. Tämä multimedia CD-ROM kiinnostaa kaikkia sekä nuoria että vanhempia. Se kertoo tieteen perusteista uudella, ainutlaatuisella tavalla ja tempaa sinut hetkessä mukaansa. 5 miljardin vuoden kuluttua auringolta alkaa loppua vety, sen energian lähde. Silloin se laajenee 100 kertaa nykyistä suuremmaksi. Sen ulommat kerrokset nielaisevat Merkuriuksen, Venuksen ja mahdollisesti myös Maan.